November. No laitan vähän. Jätän tän vaan tähän. Siis tarkoitan viiksiä. Tavallaan siistiä joo, mutta hirviän näköistä. Ei tää tästä, ei tää hyvää oo. Koitin kerran, en näköjään riittänyt. Mainetta en niittänyt, kukaan ei oo kiittänyt. No se siittänyt, viikset on häipynyt. Vaikka ei ne juuri edes mihinkään näkynyt. Lauma sielut taas kasvattaa karvaa, se on harvaa. Moni ei tiedä ja harva arvaa, ettei näkyis karvaakaan varmaan, jos se video varten olisi laittanut maskaraa. Sillä lailla mä oon fotogeenisempi, viikset näkyy paremmin, ison maailman meininki. Tehän kato video, niin panostus on maksimi, enkä mä oon ainoa, kato näitä naamoja. Kato näitä naamoja. Meikä kasvattaa viikset. 80-luvun tosi tuhet kunnon pensselit. Viikset. Tosi miesten malliin kunnon Tommo Finlandit. Kun karva auringossa kiiltää, mä tihkun seksyä omasta mielestä. Ehkä myös teidän, hyvä rouva. Mulla on viiksirintamalla aika vähän annettavaa, mut näin karuissa aika paljon kannettavaa. Onks tää kannattavaa? No totta tietenkin, vaikka en todellakaan oo mikään Freddie Mercury. Siinä oli mies ja siinä oli pensselit. Samalla se puikot, jossa sitellä, niin paukkus henkselit täysiä. Painasi hiileen, eikä viiksettömyys tulisi edes mielen viereen. En oo kehannut kuukauteen pihalle, oon vaan tyytynyt vessassa peilistä ihailee. Läpällä messissä äitille terveiset, kaverit lähetti, niilläkin on viikset. Oma tuntokin on hyvä nyt, en ennen eturahosasioista oo mitään tiennyt. Enkä tiedä kyllä nytkään, eipä siinä. Se kun räppää ja kasvata viiksiä. Meikä kasvattaa viikset. 80-luvun tosi tuhet kunnon pensselit. Viikset. Tosi miesten malliin kunnon peimangonumit. Nyt karva auringossa kiiltää. Ja musta seksyä joidenkin mielestä. Ehkä myös teidän, hyvä herra. Kasvatettu viikset. 80-luvun tosi tuhet kunnon pensselit. Viikset. Tosi miesten malliin kunnon peimangumit. Nyt karva auringossa kiiltää. Ja musta seksyä joidenkin mielestä. Ehkä myös teidän, hyvä herra. Viikset. Ehkä myös teidän, hyvä rouva.